Hyvää iltaa täältä Urjalasta. Täällä ollaan mökillä ja salaisessa paikassa. Tuolla on joku jätkä kalassa. Siellä on Jussi Ongella. Joo. Varmaan sitä reisun jälkeen laitan teillä älyttömän huonot yhteydet. Että ei toimi teillä korvessa kuin 3G:nä. 3G:nä netti, niin ei pysty tieltä oikein niin suoraan nyt vlogia laittamaan, mutta laitetaan sitten kun päästään kotiin, niin näitä linjalle ja näin. Nyt on tosiaan niin lauantai-ilta. Aika pesinyt piti tuossa ihan päivä unettiin ottaa messuja jälkeen. Vähän vennoo väsyttö jo alkaa painaa messuväsymys päälle. Mutta vielä huominen päivä sunnuntai ja sittenpä on messut ohi ja ne on viimeiset messut tälle vuodelle. Että sitten ei ole enää messuja, että sitten kalastellaan kovasti ja näin nikkästi. Ei siinä mitään. Näyttää ukkonen tulee jyrisevä. Tänne on kovaa ukoilma. Onko sillä osassa Suomeen talojakin syttynyt palaamaan? Ja näin nikkästi. Käyn vähän kahtomassa, että onko se Jussi, tässä on lampi, pikku lampi teillä mökiin. Tämä on jossain korvessa tämä Urjalan korpi. Metässä tämä mökki täällä. Ja pikku ahveni on tuossa mato-ongella pyyvetty. Pikkusia. Ei nyvi. Syhä ei. Tätä mitään. Onko sulla siellä Jussi makkaranpala? Makkaranpalalla. Kerran söi ja sen jälkeen. Niin. Kyllä sitä on tullut, mutta eilen tuli vielä pikku ahvenia. Mutta tässä on ihan hyvän näköinen mehtälampi sinällään, mutta keskellä mehtee tämmönen lampi. Niin. Tai joku pikku ahvenia tuosta matoongelta tullut. Suosa sitä tuolta tulee, jos lähtisi. Viimeisen päälle on. Siinä on, kato, ihan tommonen kotitekoinen onkin. Niin. Kyllä sitä varmaan voisi tulla, jos tuonne lähtisi tuossa peneekki. Niin. Ei ole oikein messujen jälkeen virta ollut kalastaa tässä. Että oikein jaksanut, että Mä nyt sitten illat leppäilessä tässä. Niin. Mutta ihan on komia tämmönen mehtälampi tiellä. Näin nikkästi. Mutta ei tässä mitään, niin huomenna painetaan päivä vielä. Ja minä varmaan teille laitan tämä sitten. Tulisikohan tämä video linjalle joskus muonantaina ehkä. En sunnuntaina tule niin myöhään kotiin, kun 4 asti kestää messut. Ja mulla on siinä sitten vielä 4 tunnin, melkein 5 tunnin ajukotti. Saattaa olla niin myöhäisten kuin sunnuntaina. Että sunnuntaina tuskin tullaan kerettyä linjalle laitteita. Siinä on sitten muita hommia kuin kotiin mennä ensimmäisenä. Että vähän muita hommia sitten. Niin Mutta ei tässä tämän kummasempia. Onpahan teiltä vähän otettu vlogipätkää. Logipätkätä, missä sitä on oltu, asustettu täällä, niin näin nikkästi. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tuntiin.